Tähän aikaan vuodesta maastopyöräilyyn kuuluu pyöränpesu ja perushuolto. Jotta kura lähtisi paremmin irti, perussaippua käy melkein mikä tahansa saippua. Tässä nyt on auton esipesuaine molemmin puoli. Erityisesti toi alaputki, viistoputki tuntuu keräävän kuraa. Sitten huuhtelu perusletkulla, puutarhaletkulla, ei tarvi painepesuria. Varataan noita laakereita ja tiivisteitä, ei suikuteta suoraan sinne, mutta muuten joka puolelta pyritään pesemään pyörä. Renkaat kestää aika hyvin tämän puutarhaletkun painin. Ja molemmin puolin toki. Kyllä sitä tolle oikeallekin puolelle sitä kuraa kertyy. Ja loppuosa pikahuollosta suoritetaan sit sisällä. Letku talteen ja sitten sisälle. Jotta työskentely olisi mukavaa, aloitetaan tietysti kuivaamalla. Ja nyt kun rätti on vielä puhdas, niin penkki ehkä ensimmäisenä puhtaalla. Kyllä tuonne aina jotain kuraa jää, kun runkoputkia kuivataan. Erityisen tarkkaan kannattaa katsoa nämä tiivisteet, että niissä ei ole kuraa. Arukka ja satulatolppa. Ketjulle sitten oma rättiinsä. Sieltä tulee aina sitä öljyä ja kuraa. Ja kun ketju saadaan kuivaksi, seuraavaksi laitetaan uudet öljyt ketjun niveliin. Sivulevyjä ei ole tarve öljytä. Niihin aina sitä öljyä menee, joten pyyhitään tuosta noin ylimääräiset pois. Öljyä tarvitaan sinne niveliin. Ja siinäpä tämä pikahuolto oli. Peruslenkin jälkeen peruspikahuolto. Ei siinä muuta.